niin, sitten aina tämä, ei tämä onnistu nämä teot ja katsotaan nyt miten tämä sujuu, mutta lähdetään nyt sillä liikkeelle, että tämä uutinenhan on joka tapauksessa oli edessä tulossa. Ja semmoista sitä on. Eilen lähti kuuluisa kitari, tai siis biisintekijä, tai siis oli varmaan sunnuntaina pois mennyt Jussi Hakulinen. Ja tänään sitten kuulin uutisen, niin taiteilija, legenda, viihdetaiteilija, legenda Vesa-Matti Loiri on nukkunut pois, niin voi olla, että tästä kehkeytyy tästä minun arvostelustani nyt vähän semmoinen, kuitenkin yritän tehdä tämän niin kuin parhaani mukaan, mutta en tiedä, saanko tästä kaiken irti. Mutta, lähdetään siitä, että bändi on Arch Enemy Ruotsista. Ruotsalainen melodinen death metal bändi. Perustaja on Michael Amotti, perusti 95 yhtye. On julkaissut 10 studioalbumia ja 3 live-albumia sekä 4 EP:tä. Siinä nyt on aika paljon. Lähettää sitten siitä liikenteeseen, että edelliset levyt, mitä on tämä bändi tehnyt, niin War Eternal oli ja Will to Power, aivan uskomattomia levyjä, siis aivan uskomattomia levyjä, siis kaikkihan Arch Enemyn levyt on, yksikään Arch Enemyn levy ei ole oikeastaan ollut koskaan mikään huono, ja sitä paitsi sitten kun meikäläinen rupesi kuuntelemaan Arch Enemyä, olikohan se vuosi 2005 tai jotain sitä, niin sen jälkeen kun on kuunnellut Arch Enemyä ja hirveästi, niin se on niin löytänyt, pompannut meikäläisellä top 10, ja onko se pelkästään top 5 niin tällä hetkellä metallibändeissä. Että kyseessä ei ole mikään tosisaankaan tusina bändi. No nyt tämä uusi levy, kun edellinen oli 2017, mutta olihan tässä kokoelmia, et cetera, kaikennäköistä muuta. Coverlevyjä ja tämmöisiä, sanoisinko, että olen sanaton. Jos tiedätte sanan, kun kismettiä syö, niin sanaton, että hyvä, ettei sanatuksessa saa. Ja tätä se on. Handshake with Hell, aivan uskomaton kappale. Siis alusta lähtien jo siis tuntuu, että Alisan lauluääni niin kuin ei kun vaan paranee. Ja siis sanat, nyt tein sen jutun, että kun kuuntelin, niin kaikkia biisiä nimittäin ei tähän mennessä, niin ei pysty kuuntelemaan, koska tämä ilmestyy vasta perjantaina. Virallisesti, niin kaikkia sanoja lyrikoita ei pystynyt niinku olemaan nokaessa. Mutta Handshake with Hell on aivan uskomaton biisi. Siis se rytmillisesti on yksi varmaan kaikkia aikojen parasta death metallia, mitä pystyy olemaan. Ja jumalauta, Ammotin ja kumppanien, ja varsinkin kun siinä nyt on mukana Nevermore entinen kitaristi, ja sitten varsinkin rumpalit ja kaikki, ja Alisan ääni, aivan uskomaton. Minä olen nähnyt tämän bändin livenä, siis keikalla, ja minä sanon, että tämä on yksi parhaimpia ikinä bändejä, mitä minä olen nähnyt livenä. Nämä vetää niin loistavasti ja niin täyteen, että tunteella, että ei mitään ei jää siitä selväksi, että yleisö saa sitä, mitä haluaa. Michael Amott on niin helvetin hyvä muusikko ja niin saakelin hyvä, kun miettii, että jos Amott on niin kuin karkas ja esimerkiksi, niin en vaan osaa, mutta siis Handshake with Hell, ensimmäinen biisi on se, että nyt ollaan jännä äärellä ja nyt ollaan helvetin hyvän levyn kohdalla. No sitten Desire, eli niin sanotusti levyn, sanotaanko tämä nimikkobiisi. Ensin kuulosti siltä, että no tämähän lähtee sille alussa, että no joo, mitähän tästä tulee, kun ensimmäinen oli jo nyt saatana melkein täyttä timanttia, niin sitten Desire, niin ei kun paranee vaan perkele. Soittajat ja laulut ja kaikki on niin priimalleen kohillaan, että semmoinen jytinä, kun tuntuu, että kroppa niin vettää aivan kananlihalle koko ajan. Ja biisi on niin helvetin niin kuin hyvin onnistunut, kun vaan voi. En vaan voi sitten levä mitään heikkoutta tästä. Siis Alisen ääni, rummut, kitarariffit, sovitus, se tunnelma. Vittu, voin kun taivas olisi rajana. Aivan uskomaton biisi. No sitten minä ajattelin, että kyllä in the Eyes the Stormissa viimeistään alkaa niin kuin sitten semmoinen hiljaisempi vaihe.
niin ei siinäkään niin kuin, sekin on niin, kuin niin timanttinen biisi. Ensin se alku on ihan sairaan hyvä. Ja sitten kun lähtee, niin se viepi ihan täysin mukana. Tässä on niin paljon hyviä biisiä, että ei niin kuin, ei mitään raja. No sitten nelosbiisi The Watcher. No siinä vaiheessa, että eihän nyt voi olla näin täydellinen levy, että tähän vittu reppimerkki War Eternali eilen ja mitä vielä. Watcher on aivan uskomaton biisi myös. Siinä on niin kohdallaan kaikki soittamiset. Mä en tiedä, miten Michael Ametto on saanut näin hyvin kokonaisuuden levyn tehtyä, että ihan nostan hattua, siis aivan uskomaton levy. Siis aivan uskomaton levy. Ja Alice with the Glutes ääni. Ei mitään, siis 4 biisiä ja täyttä timanttia jo siinä vaiheessa. No sit lähdetään Poisoned Arrow. Siinä nyt vähän on semmonen erilainen meininki, mutta ei Poisoned Arrowkaan mikään huono ole, mutta se on joka tapauksessa tämän levyn niin kuin semmonen, minulle ainakin semmonen keskinkertainen bändi, että ei niin kuin löydy siihen kuningasluokkaan. Mut sitten Sunset Over the Empire. Huhhuh. Kauheeta miten hyvä biisi sekin on. Mut sekin on sitten niin kuin, että vitonen ja kutonen on huonompia huomattavasti kuin 1, 2, 3, 4. Mutta sit niin kun, jos miettii, niin levyn kokonaisuudessaan helvetin hyvä. Siis aivan uskomaton levy. Sitten lähdetään 7. biisi ja se on toi House of Mirrors. Siinä on saatanan hyvä. Kun itse kuuntelin tuossa, niin oli lyriikat siinä. Sitten oli, kuuntelin ekan biisin kokonaan, lyriikat ja englanninkieliset lyriikat. Sitten kuuntelin biisin ja vetäsin ne käänni suomeksi. Huhhuh, mitkä lyriikat, siis aivan uskomaton. Ja biisin niin kuin menee niin helvetin hyvin loppuun asti. No sitten tietysti pakkohan siinä on sitten rauhoittua sitten, niin Spring in the Black Winds, no eipä rauhoitu. Sama jo mano jatkuu. Niin mahtavia kitaravalleja on monessa biisissä, kitarakoukkuja, riffit, kaikki melodiat ja tommonen iskevä, todella iskevä levy. Siis aivan vetää niin vetää niin kuin napakymppin kuin olla ja osa. Siis aivan, no sit mä ajattelin, että no kyllähän tässä nyt jollain tavalla täytyy olla. No sitten tulisi Morningstar, eli todella hyvin suunniteltu, että siinä kun ollaan niin kuin siellä ollaan niissä vääreissä niissä biiseissä, että uskomattoman hyvä levy, niin sitten heitetään tuonne väliin ysiksi tuommoinen niin sanottu intro vai outro, mikä se nyt on se välispiikkisoitto, Morningstar, niin saa vähän niin kuin huokasta. Ja sitten ajatellaan, että no se on sitten siinä, että se levy on sitten niin kuin lopetetaan tähän Morningstarin, niin vielä vitsi mitä, On Last Time, huhhuh. Erittäin hyvä. Siis siinäkin on sitten niinku Amotti on niinku niin hyvin sen sävellyksen ja sovituksen tehnyt, että ei jumalauta. Ja sitten tietenkin niin jos miettii kokonaisuudessa viimeinen biisi, on aina, että mulla on hyvin tärkeää, että onnistuuko viimeinen biisi. Jos levy muuten on hyvä, mutta onnistuuko viimeinen biisi, että tuleeko semmoinen hyvä laskeutu siihen loppuun, semmoinen piece of cake vai sitten semmoinen ihan semmoinen lösö. Mutta siis ei. Excellent Front Air, eli viimeinen biisi. Sekin on vähän paskamainen homma, että sanoja ei löydy. Mutta siis aivan uskomattoman hyvällä lopetuksella. Näin levyt täytyy loppua. Tämä on ehdottomasti tämän vuoden kovin metallilevy tähän mennessä, mitä minä olen kuullut. Aina yleensä kuuntelen sen yhden kerran, mutta olemme kuuntelut muutamia levyjä 2 kertaa. Se on siitä syystä, että kun töissä en saanut muuta laitettua laitteessa, niin piti samaa painaa. Tai siis, no, en selittele. Niin, mutta tämä levy on ehdottomasti, just oli puhetta, kollega sanoi, että on niin paljon valtavirtan levyjä tullut tänä vuonna, että ei voi sanoa, että mikä on paras. Ei niin. Ei siinä mielessä, kun jos miettii, että jos Arch Enemy ja The Creator on tällä hetkellä niin kuin pomppaavat niin kuin vuoden parhaasta tittelistä, mutta kyllä ehdottomasti niin kuin täytyy sanoa, että melodellisen death metallin puolella näin sanot valtavirtamusiikkina ja muutenkin, niin Arch Enemy tulee olemaan kovaa levy tänä vuonna. Siellä on tietysti tulossa muutamia semmosia
mitkä on, mutta minä luulen, että ne ei meikäläistä vaikuta. Mutta siis on ehkä jotakin tulossa jostain musiikkigenressä, mitkä voi olla vielä, mutta ihan tällä hetkellä voin ihan suoraan niin sanoa näin. Niilo 22 lainaten, se on 5/5 ja siitä ei puhuta näin. Ottakee ihmeessä kuunteluun. Niin siis perjantaina. YouTubesta kannattaa kuunnella. Mutta sen verran täytyy sanoa tästä ennen kuin lopetan tämän kuitenkin tällä mielialalla, niin yritin tähän päästä tähän arvosteluun, koska kyseinen taiteilija-artisti, joka on nukkunut pois, niin on meikäläisen ideoli ollut lapsesta asti uunoineen kaikki, niin on vetänyt vähän synkäksi tämän, mutta so must go on. Mutta näin, niin sanotusti, niin kyllä tässä on se, että minä yleensä näitä en, niin kuin, miten nyt sanon, kehu, mutta tämä levy on helvetin hyvä. Nyt pitää sitten siirtyä seuraavaan, joka on legendaarinen, kaksi levyä julkaissut 80-luvulla ollut thrash metal bändi Toxic, joka palaa nyt näin 24 vuoden jälkeen ja jälki on murskaavaa siinäkin, sanotaan niin. Mutta ottakee kuunteluun ja perjantaina virallisesti julkaistaan Arch Enemy, Desires. Minä en muuten kuunnellut näitä demoja, mitä ilmestyi tässä vuoden kahden sisällä ollenkaan, tai näitä sinkkuja, että minä odottelin tätä levyä ja siinä se on nyt. Ja nyt minä kuuntelin sen vasta. Kiitos.